Takatunturi on Kuusamon kaupungissa sijaitseva vaara ja sen yhteyteen rakennettu hiihtokeskus. Rukatunturin korkeus on 500 metriä. No Rukahan on Suomen parhaita hiihtokeskuksia ihan varmasti. Kyllä mun mielestä Ruka on niin monipuolinen, tarjoaa palveluita ihan niin laskettavalle kansalle kuin sitten ihan vaan luonnosta ja muuten urheiluista tykkäävälle porukalle, niin se monipuolisuus varmaan täällä on se valtti. No Ruka on hyvä hiihtopaikka. Tämä on tosi monipuolinen keskus. Tämä on perheille hyvä. Ja meillä on täällä mukavat tuommoiset loivia ja sitten haastaviakin rinteitä. Ja varmaan jokainen löytää sieltä oman sopivan mäen ja sitten täällä on paljon muutakin tekemistä. Rukalta löytyy helppoja ja vaikeita rinteitä laskettelijoille sekä lautailijoille. Rukatunturilla on 21 hissiä, 34 rinnettä, jotka ovat käytössä 230 päivää vuodessa. Rukahan on tosi ihana paikka, vauhdikas paikka ja monipuolinen paikka. Täällä on paljon tekemistä ja Ruka on fantastinen paikka. Muutakin Ruka on ympärivuotinen paikka. Rukalla voidaan kesällä lasketella koskia, käydä meloomassa tekemässä kaikenlaisia vaellusasioita ja luontoretkiä ja kaikkia maa ja taivaan väliltä. Tai sitten on paljon matkailijoita, jotka haluavat istua vain hiljaisuudessa. Ja Rukalla on Rukan ympäristössä on niin paljon tekemistä ja kesällä vielä enemmän kuin talvella. Eli Ruka on monipuolinen paikka ja tänne on helppo tulla ja ihmiset saavat ihan aidon luontokokemuksen.